Rakkauden polku kohti lempeää ja hyväksyvää läsnäoloa. Tämä on hyväksyvän tietoisen läsnäolon harjoitus. Toistamalla säännöllisesti tätä harjoitetta sinulla on mahdollisuus lisätä hyväksyvää, lempeää, rakkaudellista asennetta itseäsi kohtaan. Itseäsi, joka olet ainut kumppani, jonka kanssa sinä vietät elämäsi kehdosta hautaan. Sinun on mahdollista lisätä hyväksyvää läsnäoloa elämäsi jokaisessa hetkessä, jotta elämä ei ohittaisi sinua huomaamattasi. Hyvää matkaa tälle harjoitukselle. Annan itselleni luvan pysähtyä ja mieleni hiljentyä juuri tässä elämän hetkessä, jota juuri nyt elät. Ota itsellesi aikaa ja tilaa vain olla, tekemättä mitään, suorittamatta mitään, pyrkimättä mihinkään. Aikaa vain olla läsnä mielessäsi, kehossasi, tässä hetkessä, juuri tällaisenaan. Ota itsellesi mahdollisimman mukava ja vakaa asento, jossa voit viipyä hetken paikallaan. Voit sallia itsesi irrottautua kaikista tämän päivän murheista, huolista, tekemättömistä töistä, velvollisuuksista. Voit antaa vain kaikkien kiusaavien ajatusten ja tunteiden kulkea lempeästi tajuntasi lävitse, jäämättä niihin kuitenkaan kiinni. Voit antaa hengityksesi virrata vapaasti omassa tahdissaan, ikään kuin jokin hengittäisi sinussa. Tarkkaillen hetken hengitystäsi, kun se kulkee sisään ja ulos, juuri niin kuin se nyt tällä hetkellä haluaa kulkea. Voit kohdistaa tarkkaavuutesi yhteen kohtaan kehossasi, jossa hengityksesi tuntuu parhaiten. Ja kun annat hengityksesi kulkea vapaasti, voit antaa kaiken muukin sinussa virrata vapaasti, kaikkien kokemustesi tulla juuri sellaisinaan kuin ne nyt ovat tullakseen. Kaikkien ajatusten, tunteiden, kehollisten tuntemusten olla juuri sellaisena kuin ne nyt ovat. Hyväksyä kaikki kokemuksesi ja tuntemuksesi juuri sellaisenaan, estämättä mitään, muuttamatta mitään tai pyrkimättä mihinkään tiettyyn kokemukseen. Voit antaa kaiken olla juuri näin, kun nyt on. Voit hyväksyä itsesi juuri sellaisena kuin nyt olet. Juuri sellaisena kuin luontoäiti on sinut suuressa viisaudessaan tarkoittanut olemaan. Voit olla oma aito itsesi, arvostaen itseäsi, rakastaen itseäsi niin paljon kuin se juuri nyt on sinulle mahdollista. Voit kuvitella olevasi arvokas, paikoilleen juurtunut, jykevä vuori, jota sään ja vuoden aikojen vaihtelut eivät horjuta. Rauhallinen, omaan keskeiseen itseensä keskittynyt, paikoillaan pysyvä, hengittävä vuori. Voit tuntea vuoren voiman ja vakauden itsessäsi.
Voit antaa hyvää tarkoittavien ajatusten ja tunteiden virrata itsessäsi. Voit toivottaa itsellesi mielen rauhaa, tyyneyttä, eheyttä, hyvinvointia. Kehua itseäsi sanoilla: sinä pieni urhea ihminen, minä luotan sinuun. Voit tuntea jokaisen sanan syvällisen merkityksen itsessäsi. Voit toivottaa itsellesi rohkeutta muuttaa niitä asioita elämässäsi, joita voit muuttaa. Tyyneyttä, hyväksyä ne asiat, jotka eivät ole sinun vallassasi. Sekä viisautta erottaa nämä kaksi toisistaan. Olkoon sinulla elämäsi matkalla riittävä sisäinen turva aina mukanasi, itsessäsi, omassa sisimmässäsi. Varjelus vaaroilta, onnettomuuksilta, sairauksilta, tarpeettomalta kärsimykseltä. Olkoon elämäsi niin onnellista kuin mahdollista. Olkoon läheistenkin elämä niin onnellista kuin se heille on mahdollista. Eläkööt kaikki, koko luomakunta onnellisina. Vallitkoon rauha kaikkialla, kaikkien mielissä. Voit antaa tämän avoimen, vapaan ja lempeän tilan jatkua itsessäsi. Voit antaa kaiken saavuttamasi rauhan ja tyyneyden jatkua koko loppupäivän ajan. Ja voit aina halutessasi saavuttaa tämän sisäisen rauhan ja rakastavan lempeyden itsessäsi milloin ja missä tahansa sitä tarvitsetkin.